No mä oon tuossa Nokian Nastalla töissä ja olen pääluottamusmies ollut toistakymmentä vuotta jo ammattiosaston toiminnassa. Vasemmistoryhmän puheenjohtajana ollut muutamia vuosia jo. Liikuntapuolella mä oon Nokialla vaikuttanut ikäni ja painia nyt valmentanut toistakymmentä vuotta jo. Kunnallispolitiikassa ollut mukana nyt yhden kauden liikunta- ja nuorisolautakunnassa jäsenenä ja siellä vaikuttanut sen, mitä olen pystynyt. No, mielestäni mulla on hyviä ajatuksia ja ne poikkeaa aika monien muiden ajatuksista ja niitä olisi hyvä tuoda esille. Ensinnäkin, kun tässä on tullut liikuntapuolella mukana, niin tässä vaikuttaa ja haluaisin vaikuttaa näihin liikuntapaikkoihin yleensä. Ne on Nokialla huonossa kunnossa. Ja kaiken näköiset ammattikoulujen myymiset aikanaan ja paikkojen rempaille jättämiset, niin näihin pitäisi vaikuttaa ja moneen muuhun. Työväen asioihin ensinnäkin pitäisi vaikuttaa, että kaikki nämä työntekoon Nokialla haittavat asiat, mitä kaupunki päättää, niin ne pitäisi saada pois, että työnteko Nokialla olisi helpompaa ja työpaikat säilyisi täällä. Että se on tietysti kaikille nokialaisille ykkösasioita.